katsotaan. Yhtä hymyä. Eihän siinä tarvitse taas kärryäkään potkaista. Se saapii roittaa sitä. Joo. Puhun kameralle, niin katsokaapa, täällähän on pariskunta saapunut. Te olette ollut enempi yhdessä kuin minä ja Maria nyt tälle viikonlopulle. Ei huonoa jälkiä syntynyt. Ei. Se ei kaukana kolmospokaali sitten lope ollut. Ei se ollut oikein. Kaatuko lisävaloihin? Kaatu lisävaloihin. Se oli 2 minuuttia, niin kuin sä laskit, että, ja se me hävittiin tuonne Citykalle. Tai ainakin hyvin liki oli. 15 ampeerin sulakkeen takia. Joo, mutta onneksi ei mennyt se yksi pätkä ja sitten oli se huolto. Niin tuota... Lisävalokin olisi voinut olla toimimatta siinä Patojärven 7 kilometrin matkalla. No juu, siinä olisi tullut vähempi tappi. Niin. Niin ja se oli semmoinen selkeä linja, kun tuo oli, mikä tultiin tuohon Sarjoon, niin se oli hirveän hankala tulla, kun se iso tie osuus varre, kun ei nähnyt yö. Ei mitään, eikä uskaltanut vettää sillä lailla, että niin justiin ylikovaa, että kyllä se kääntyilee, niin ei tohtinut lähteä siihen. Ei. Ja sen takia me ollaan nyt maalissa. 2 meidän luokasta pemaria, koko 2 päivää ovat muuten ajaneet ihan jees ja kaikenlaista ja näin, niin siellä ne oli hangensa mahoja myöten. Kyllä. No ne. Mulle joo. Tuli siellä penkala aika. Viimeisellä pätkällä. Malttia joutuu käyttämään tässä hommassa. Kyllä joutuu niinku väliin. Kustusta se kuttiin. Joo, eli Maria sanoi itsekin, että oli vähän yrkkään tämä alaku, kun lähdettiin meneen, niin me sanoin, nyt menee niin hyvin, etteipä sano mitään. No Kari yllytti, että no nyt täysin, kun viimeinen pätkä, niin nyt ei tarvinnä vaan säästellä. Sitten tultiinkin kyllä ja sitten tuota... Joo. Sitten näkyy ne pemarit siellä peräkkäin menekin. Joo, niin oli. Kyllä kuin kaukana toisistaan. Ja sitten piti rauhoittaa. Sitten piti vähän rauhoittaa. Hoksasit itsekin, että tämä ei näytä hyvältä. Ei. Joo. Ei silti. Summa summarum, niin alku meni hyvin. Joo, tosi toissa hyvin, päivänä eilen. Joo. Vennivaarat ja joo. Kaikki sillai. Teknisiä murheitahan meillä ei ollut. Se sulake tosiaan. Etutoloppia vähän kiristettiin, renkaat on nyt ihan normaalia, sehän on kulutusta vaaraa, vähän pultteja löysty. Vilikut lähti, puskurit lähti. Joo, ja sitten perus 9 voltin batteri, niin muistakaa pitää mukana, ketkä tarvii sitä. Niin, kuulokkeisiin. Mutta että onneksi meilläkin oli, niin siitäkin se levittiin ja sekä ei mennyt pätkälle. Kyllä. Joo, 3 minuuttia jäänyt pätkälle lähti. Ja olihan meillä ennen jo ensimmäistä testi-EK:ta, niin se oli se latausongelma, että hiilet vaihti. On tässä huoltokin tehnyt. No joo. Joo. Me ollaan Karin kanssa pärjätty aika hyvin täällä. Joo, joo, mä uskon kans. Vähällä työllä päästä. Joo, vähällä työllä, mutta on meillä homma ollut koko ajan tasaisesti tässä. Joo. En epäile mitään. Mulla on vielä tuolla viimeisellä pätkällä alako. Kun rätinen puhelin, joo, että sekä vielä katki, eli kaikki vielä. Joo. Mutta... Niin, olisikin mennyt. Kyllä. Ei, se olisi oktaavi, vaan olisi vähän korkoa. Se varmaan huomasi siinä yhdessä, kun vähän nostin joku tätä rätin, niin minä nostin, että se ei kuulu vaan. Mutta ei se mitään, se on ja sitten hyvä, kun sä pätkällä sanot napakasti ne. Joo. Niin mäkin uskon. Uskomattoman paljon se autokin kestää kuitenkin. On, kyllä mä sanoin, että pemari on niin kuin, mä yllätyin. Me on ajettu semmosia rynttypätköjä ja tuota, niin, hyppyjä ja heittoja. Joo, ja se alustan sääntö oli myös semmoinen, että sekö saatiin, niin se helpotti hirveästi. Ja sitten justi tuolla otettiin niin kuin, siellä, mitä tieskin ne sillat. Joo. Sillat, niin sanoi, että siihen pois vaan. Joo. Ne oli tiekirjassa merkitty niin kuin rytkynä. Mutta ne oli siis semmoisia, että me oltiin nyt mahoja myöten, vaikka joo, mä niin kuin kakkosella ajoin tyhjäkäynnillä siitä. Oho. Niin se oli niin kuin tämmönen niin kuin, niin kuin portaan. Jos siihen vauhilla olisi tullut, se olisi tökännyt. Joo, sahan oli mennytkin sinne pitkäksi, koska se on lähtenyt sitten lentoon. Joo. Heti sen jälkeen oli vasen aika tiukka. Joo, mutta vaatii taitua sekin. Vaatii. Joo, ja se just, että maltilla malttaa, että ei turhaan sanota, että tunturi on pitkäkin saa ja maltilla pitää kyllä mennä aasta ööhön. Meitä kuitenkin lähti aika monta sinne. 12 oli luokassa, 5 tuli maali. 5. Ilkka oli meidän jälkeen, me oltiin 4. Joo. 5 tai 6, mutta puolelle kuitenkin. 5 pitäisi olla. 5 tuli maali. Joo. Ja tuota... Aika lailla. Ja kokonaiskilpailutuloksessa päästiin varmaan johonkin
80 jotakin. Joo, ehkä niin, sijoitus. Joo. Viimeksi kun katsot tuli 86 vai 8. Joo. Joo. Niin, elikkä 7 keskeytti teidän luokastakin niin. Pelkästään. Niin. Niin ei ole yli 50%, niin se on, se on, on se niin kuin, on se rääkki. On se kova. On kovaakin se. On. Oikeasti niin se on niinkä. Siis en mä, eihän mä usko vieläkään, vaikka te puhutte, kun en mä oon nähnyt niitä teitä. Joo, ei, mutta tuota, se, kun sä katot, leikkaat sitten näitä videoita, niin, niin mä luulen, sitten. Että sulla itselläkin, ja sitten niin mä sitä, siinä kun ei valot toiminut siinä Sarrio ykkösellä, niin, ja sitten vähän tuli sitä lumihötyä ja muuta, niin tuli itselläkin niin, niin huono olo siinä, että tuntui joo, vähän, että aikaisemmin Samille jo sanoikin tuolla Kemijärvellä, että kun ollaanko itsekin jo ottaa otsaluvun, että ei jumalauta, kun enää mitään. Joo, kyllä, joo. Niinpä. Kaksi näinkin rauhallista ihmistä, niin meillä oli aika hiljaista siinä välillä. Molemmat nieleskeli sinne, että 36 keskellä. 36, joo. Sitten me Karin kanssa puhuttiin, että no, jos Marjallakin on kova homma, mutta on se Terhollakin kova homma ollut, että kun siirtymät ja EK:t ja kaikki, koko ajan lasket aikaa ja oot sillä, että sillä lailla. Sitten välillä, kun ne tuoda, no nytkin siinä sitten, kun tuli, kun se joutui seuraamaan niin tuolta koko ajan sitä, nytkin kun tuli se, niin tuli tuota, se peruutti se Kemijärven yleisöpätkä. Kyllä. Niin siinä alas laskee vaihtoehtoisen reitin kyllä. Ja kattoon. Joo, ja sitten tuo tankkaushomma oli kyllä semmoinen yllätys, että mä en voi käsittää, vaan Terhohan tiesi, että niin, se on ennen vanha ollut niin, että ei ole saanut tankata muuta kuin tavallaan pöntöstä. Joo, eihän pöntöstä. Aikoinaan pöntöstä aikaa. Ei ollut niin, huoltamalla. Niin. Mä en niin kuin, näin tuoreena ralli-ihmisenä, niin mä en voinut jotenkin käsittää. Se oli niin kuin, tuota. Joo. Se oli elikkä kuvasi siitä. Ei sitä näin. Niin, joo. Olisi voineet kyllä ihan hyvin tuossakin, kun huoltoasemia on kolmessa. Oli valita, niin, oli joo. Niin, että olisi saanut käydä. Joo. Mutta se on. Elikkä Markus Kolari voitti teidät ja Saku Stenberg oli toinen. Mm. Aleksi Tukiainen, Maria Sorvisto ja Ilkka Alaoja. Joo. Loput ei ole enää listalla sitten. Ja Markukselle hävisitte tuota koko päivän tai kahden päivän aikana 10 minuuttia. Joo. Ja sitten kun tässä justi se noin 2 minuuttia, me voin tarkistaa sen myöhemminkin, mutta aika lailla 2 minuuttia, niin te olisitte ollut niin kolmansina sitten. Mutta tähän mutta tätä. Tämä on rallia ja se on just näin, että maalisapalkinnot jaetaan ja tuota niin, kuitenkin päästiin sinne Lordiakille, koska piti siellä Sarjossa vielä tsempata ja miettiä, niin kuin, että tässä pitää oikeasti vielä selviytyä ne aateet ja kaikki mitä siinä oli. Niin ei se lopu vielä siihen. Ei lopu siihen, auton pitää kestää sinne Lordiakille asti. Että kyllä. Sitten vasta kun ponderit otettiin pois ja joulupukin kanssa otettiin kuvat, niin sitten vähän niin kuin molemmilla, että jee! No niin. Siihen asti vaan niin täys keskittyminen päälle. Mutta kyllä se oli tuota, tosiaan siellä, kun mentiin ekaa kertaa Sarjoon, niin minä Marjalle, että pavo no, päälle, joo, niin. Mulla on joo. Voi leikutti, joo. Siinä enää sitten alkanut mittaa sanomaan, minä menin sanoa, että ei varmaan ole, mutta tuota, sitten minä alkanut mitään, niitä ajattelin heti, että ne ei pelaa. Joo, kyllä. Joo. Onneksi oli sentään omat lisävalot ja sillä ajovalot toimii, että ei aivan sokkona, mutta kyllä on ne heikot tuohon nähden, kun ruvetaan lediä sitten laittaa siihen. Aki kävi sitten sanoa tuolla siellä, kun lähdettiin sinne Kemijärven itäpuolen pätkä. Joo. Tämä, mikä se? Patovaara, joo. No, Aki tuli sieltä hirveän aikaisesta tuumasta. Tuota, tuumasin sinne, että ajankahan loppuun asti. Että miettii, joo, että oli vähän sarjosa, kun ei ollut valoa. Niin nähtiin. Niin Aki tuumasin, että ei käynyt kuitenkin niin kuin meillekään. Kun me lähdetään tässä tuossa vennissä just, niin meillä lähti melkein 200 kyvistä, katosi kaikki valot sitä hämmäläisestä. Niin. Pimisäkki pimielä. Vihtiinkö sammuttaa autolle? Se joutaa pois. Pääseekö jo syömään, kun joo, tässä on ihmisenä. Joo, tehdään vielä yksi juttu, niin ootte tehnyt niitä takakorkeitakin. Kumpi haluaa kertoa parhaimman tarinan? No sehän oli huollon syy, kun iskarit oli säätty niin liian kirjällä, niin heillä on saattanut perää pompottaa vähän. Ensimmäisellä pätkällä oli kaksi vähän maalia tuolla, aitan maalia. Siinä se oli niinku pahi se, kun se lähti kirjoittaa sitä, että veto. Joo, elikkä iskarit oli, tota, ne oli
kaikkein jäykimmillään, niin klikkerit siellä, niin se heitti ylöspäin ulospäin vaimennusta ei ollut ollenkaan, niin jousepongasi. Teillä tuli jo takakorkeita siellä useampia sitten rytkyisen. No jos olisi ajettu tuota, silloin siellä samaa kyytiä, mitä tänään tultiin ajettaa. Kuitenkin siellä se rytky on siellä. Joo. Ei puhetta katsoisi tullut sen läpi. Ei. Joo, no niin. Mutta nyt oli ihan ok. Oli jo. Joo. Ei, ja kuinka on... paljon olisi vielä parantunut, jos olisi nyt ruvennut fiksaamaan, mutta oli siinä teillä muutakin ajateltavaa. Mutta me päätettiin heti, kun tultiin aamu ensimmäinen, että ei kosketa. Niin on, että se oli niin lähelle kuitenkin. Joo. No sä jo toimi kuitenkin. Kyllä. Nyt on semmoinen homma, että te lähditte porosarvia hakemaan ja minä olen hyvää hyvyyttäni sinulle ostanut semmoisen. Kiitos sinulle siitä. Niitä ei saanut, mutta ne on kuitenkin tienattu. Mm. Jääpä tuota, muistusta siitä. Nyt on ostettu kakku kahvittisen ja me hörpätään semmoiset. Olisikohan tunturiralli siinä. Vielä loppupakkaukset. Meillä on vielä kaikki tuolla levällä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia teille. Karillekin kiitos. Vielä. Kyllä. Mahtavaa. Meillä on uudet. Mä sanoin, että koska ei ollut revontulia, niin mä en lähde enää ensi vuonna muuten. Joo, mietitäänkö sitä ensi vuotta vielä uudelleen? Meidänpä ruvetaan oikein miettimään kahvia ääreen.